Cáscaro. Tästä nyt näytetään tämän kauden pakettiin, niin on lyhyesti tuotaisesta 2003. No, annettiin puheenjohtaja, niin se tehtiin teot. Olisitko itse alunperin ajatellut, että kun tähän kauteen lähdettiin, niin tullaan nousemaan liigaan? No, en kyllä olisi, mutta... Mikäs tässä ihan siistintä on? Mikäs tästä Salapan joukkueesta tekee sellaisen joukkueen, että liigapaikka tämän vuoden saavutettiin? Kyllä tämä on enemmän joukkueita aikaisemmin perheen näin on näin. Loistaminen ja hyvin ystäviä ja siitä se nähty. Siitä se nähty, että olisi nimen silloin asettiin. Juurikin näin! Salpa-meiningeissä otetaan tällä kertaa sitten seuraava puheenjohtaja Estevaadille. Ole hyvä, Marko. Tervetuloa, Teppo Lundell. Annetaan jotain aplodit. No niin, Teppo, se joudutkin siitä sellaisen grilliin, että ota pois. Okei. Mites tota toinen Salpa nousee nyt sitten liigaan? Mitäs se reinaa sitten seurapuolella? Tuleeko harmaita hiuksia kauden kannalta vai mikä on sotasuunnitelma tähän tulevan kauteen? No meillä on harmaat hiukset jo tehty tässä asiassa. Tätä, kyllä me on pitkän aikaa tehty töitä. Liigan osu todennäköisesti tulee. Mennään eteenpäin. Katsotaan. Parempi hakee voittoja kuin esteitä. Juurikin näin. Jos me Teppo ajatellaan, että joulukuussa on jotenkin liigan aloittajana heitettiin kaikkea juttuja, niin jos Potapissa ajatellaan, niin uskotko se on? Mutta mä uskon, että joulukuussa se ei kahdeksan. En mä missään nimessä ajatellut, että niin suoraan hauskaa myös. Tässä on tehty tosi iso työ. Meillä on joukkue tekee iso työ. Meillä on nyt saatu yhteydessä joukkue. Sitten sen lisäksi meillä on, jos täällä katsoo, että millaista jengiä on tänä aikana, meillä on fanit. Fanit on tosi iso pois siihen, että me ollaan saatu niinku Rauman kaupungille viestinnin näin tätä päivästä. Lessus sivuun me ollaan tekemässä iso asia. Sitten meillä on vielä niinku se kolmas tekee sille, että meillä on taustajengi, ammattitaitoisuus, ihmisiä tekemässä asioita, niin kyllä mä oikeasti niinku ajattelin silloin joskus tammikuun puolestaan se, mä ajattelin, että silloin on keskusteltu joulukuussa. Niin mä olin kylmässä kotona, sekkasin SP Vaasan tilannetta 0-7 kahden jälkeen. Se oli ensimmäinen kerta, kun muuttui oikeastaan sellainen pikkuma lauta, jota miettimään, että missä ensi kaudella pelata. Kyllä mulla oli, kun mä sanoin haistille meidän valmentajalle, kun se kysyi jossain vaiheessa, että tammikuussa, niin mä puhelin, mitä peli näyttää ihmiselle. Kun mä joka kerta mä ottaa päähän, kun voitetaan. Tän jälkeen me ollaan mennyt eteenpäin hirveen harppauksiin. Tosi nopeasti asioita on tapahtunut ja ollaan valmiita siihen, että mennään Espoon liigaan. Nyt sitten yksi ongelma on liigassa pelin areenoissa saatu pelaa. Missä saatu pelaa ensi kauden? Mitään virallista en voi tähän sanoa, mutta lähtökohta on se, että syyskuussa laitetaan liigakausi täällä, että palloput on kaupiksi loppuun. Ja sitten vielä tähän loppuun sellainen, että nyt kun täällä on Salpa kannattajia aikamainen määrä, niin mikä on sun terveiset kaikille kannattajille? Terveiset kannattajille on semmosia, että me ollaan tehty 21 vuotta töitä. Mä en ollut mukana vähän vähemmän aikaa tässä asiassa. Tämä fanit on se, millä me tehdään näitä hommia.
tervetuloa ensi kaudella katsomaan Liigaa ja Kohosen jälkeksi rauhalla. Onko sulla vielä Martti jotain? Bileet jatkuu! Arvoisa yleisölle puheenjohtaja Teppo Lundén ja hänen voiton tanssi. Mä olen nyt sitä mieltä, että meidän perhe on kantanut omakohtaisen tekosalpan hyväksi. Eikä se olisi kiva, kun se paikka olisi meidän perheen hallussa. Tiia Järvinen, missä mennään? Missä löytyy? Eikö löydy? No, palkinto lähtee sitten postitseen. Mitä lähemmäs ja mitä vauhdikkaamme, niin paikaa lentoo. Näin historiallista porukkaa ei löydy toista. Ja olis meillä joku nimmaripaino? Olisikohan nyt nimmaripaino jossain? Löytyisiköhän sen? Kyllä, hajun perusteella tämä on ihan selvästi keskitalon paino. Se on muuten keskitalon paino. Keskitalo aika varmat on pesty. Ei ole vielä pesty, Gameboyn paitaa. Eli kun saadaan 5 000 käyntiin, niin tämä paita lähtee tästä lentoon. Pesti heittää sen 260 kilometriä tohon suuntaan, ja kuka sen saa kiinni, niin paita on hänen. Anna hoitaa. No niin, paita lähtee liikkeelle. Ja kuka sen saa? Se meidän kohta. Siitä, että Rauman Salpa nousi tänään Salibandy-liigaan. Vielä lähtee östimät vanhan torikaulua, ja kun Rolle heittää sen tiskille 3 pistettä. Tehdään vielä sellainen juttu, että saadaan pidetään kunnon käyntiin. Mä huudan tätä Rauman, ja te huudatte Salpa. NYT nyt! Rauman! Salpa!